Kitara. Semmoinen mahogany body, sama systeemi eli kaula läpi. Ja on kaksi eri äänihuonetta, joka antaa semmoinen tosiaan smooth, eli tosiaan tosi pehmeä täyssuuntinen. Sama systeemi, eli se toppi on semmoinen flame maple. Kai mä luulen, että nyt on pakko ottaa flame maple joka tapauksessa, mutta ne on pari erimallinen. Tämä on red rose. Se sujuu, no ei ole tietenkään heavy kevyt, eli se sujuu blues ja...